Mitkä fiilikset? Joo. Eikö kaljaa? Joo. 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 Hyvin soimi. Se oli ostakaa makkara. Oli. Puukkojunkkari. Tää on legenda mutka kyllä. Joo, täysiä vaan vittu. Täysiä vaan. Joo, 8 pohjaa. Pari kertaa on tää äijän lata mennetty pistää paskaksi. No tää. Pojat meinas vetää Datsunia tuolla talliin. Joo, 2 kertaa. Ai jumalauta. Tänään on hyvä fiilis. Meidän pitäis mennä jo. Mennään vaan. Kauppa menee kiinni ihan just. Eikä mene. Näillä sekunnilla. Mihin aikaan se menee kiinni? Tuossa me ei heitä sinne. Heittää. Pitää ajaa rallia. Ajetaan rallia. Tultiinpä kaupalle. Italialaista salattia, lonkeroa, Makkiraa. makkira kyllä. Vähän olutta lisäksi. Muuten jos saattu riittää, niin mitkä mulla on jo. Niinpä. Mulla ei ollut tolla. Leo, kuka on seisoja? Seisoja on tyyppi, joka... No nyt se lähtee, mutta se aina kun me käydään Mäntyharjussa, se seisoo tossa noin. Ja se vaan seisoo aina. Se käy aina välillä syömässä. Joo, se on just toi. Herra Jumala. Kohta pääsee ilman mankaliin. Don't worry, be happy. Tää on sitä elämää. Vappuja. Mä en päässyt vielä vauhtiin, kun mä just ajoin tänne. Mä oon päässyt vauhtiin ihan reilusti. Sieltä tulee kyllä vittu kylän laihemmat jätkät. Ei vielä aloittako mitään. Ai niin. Hei, ollaanko me ainoat, jotka menee uimaan? Kyllä te tässä vaiheessa ootte vielä. Ainakin tässä vaiheessa joo. Ees kukaan mene uimaan? Korvanappiin tuli kuulutus. Mitä? Hei, sulla on Mitä? hattu. Pitää juoda kalja ykkösellä. Oh yeah. Pojat, tää on sitä asiaa. Voi vittu, nyt mennään! Oi saatana! Oi! Ai niin, jää toi puhelin tonne taskuun. Sinne menivät. No niin vittu huono. Joo, on uinut 5 kilometriä eikä se. Tää on joku pelkkää muta. Pelkkää muta, ai jaa. Mennä mulle. Ei vittu. Yes! Jos sä heität. Nouda! Mä haluun koittaa. Heitä. Mulle. Joona haa! Nouda! Anna mulle. Se Joona. Hei mä haluun. Vittu täällä on. Heittänyt kertaakaan. Mönkäisiä vittu, eikö hyvä? Mun vuorossa. Riku, kello näyttää mitä? Että on aika juua kaljaa. Ei. Joo. Ei voi olla näin. Ei voi Oi. olla. Ei vieläkään. Ei varmasti ei voi olla niin. Jos sä heitä mulle se. Mikä sieltä tulee? Saapuu. Mikä se on nyt tässä? Terve. Saamme heittää. Epe. Mitä kuuluu? Miten ois sauna päällä? Kuuluu.
Se on fakta. Se on fakta. Äijän pitää hakea se. Missä äpällä? Vittu näitä möttiä, se on kyllä niinku ihan liikaa. Mä testaan tällä. Testaa. Paitakin ihan tänne. Perkele. Hakataan. Rupeaa käsillä vittu ärsyttää. Saatana. Nyt on parempi. Nää on niitä saatana mäkäräisiä. Onks siis hyvä? Ai! Siinä olikin kiviä ja heitetään. Se on hauska haketta. Mitä settiä tuli Riku, onks sieltä? nää sun Aivan vitun maagista. En oo ikin maistanut Ne on sinistä. vitun laagista. Aivan vaan yksi. Kato Hei Venä, saaks mä heittää Joona? nyt tätä jätkää. No, oliko vesi lämmin? En mä tunne. Ura loppu, niin vittu. En mä edes tiedä. Sä et tiedä enää. Mä oon ottanut muutaman alueen, niin vesi on aina lämmintä. Helvetti. Vittu on mikä lifehacki. Ok. Ai on ollut hanskat kädessä. Hei, Sulla on hullu temppu, kato tää.Ys saatana. Jos juon näitä alis. Jumalauta. Nää on hienoja autoja vittu. Älkää tommosia bemareita kattelko. Hyi. Siinä on oikea merkki. ei oikeesti. Jumalauta, nyt tulee kyllä... Mitä vittu? Syötävä. No, se on hyvä, se on hyvä. Ihan hyvä. Äkkiä takaisin. Moro. Moi. Mun ruoat loppu. Kaikki. Mulla on 2 makkaraa tuolla. Pitää syödä aamupalaksi. Tässä on 2 pihviä vielä, isketään mekin tonne. Saatana kun on kuuma. Voiko toisen pihvi on vitun punainen? Vake. Oi ihan vitun kuuma. Sun pihvi on punainen. Vittu punainen. Mitä? Saatana! Ujo poika ei sinne katsokaan. On vittu. Maistuu. Lupan johtoihin. Mä osaan vaan se Opel-versio. Moro äijä. Tai tänne mahtuu vielä. No mahtuu vittu. Sinne mä... Nyt sitä vettä niskoon saat. Oi saatana, mä en näe yhtään mitään. Ai! Mahtuuko vielä yksi sinne? Totta vitussa mahtuu. Herra Jumala, tehkää tilaa. Herra Jumala. Meillä oli retkemme, eikä se, että meillä oli retkemme. Voi tahra ja paperilla älä siis suutu, ei niistä asiat miksikään muutu. Ja se, että meillä oli retkemme, eikä se, että meillä oli retkemme. Voi tuuli kylmää, liputtaa selkä se eteenpäin työntää. Älä siis pelkää huoli siitä, sillä meillä oli retkemme. Mahtavaa. Mä en tiedä missä vaiheessa tää biisi on, mut ihan hyvin meni. Mä tiedän sen verran, että mentiin ihan vitusti ohi sen biisin. Mä tiedän, että meni ihan vitun luotin vierestä. Se meni. Niin. Ihan vittu Hei. luotin vieressä. Sit kun mennään tonne järven pohjaan, Niin. niin pitää tarkkaan katsoa, kun te kävelette. Niin jos siellä tuntuu se hattu, se Vanjal siis hukkuu se hattu. Jumalan kautta. Se on säädö. Mä veikkaan, että me ei löydetä sitä. lakki ei sun kovin kaukana. Me pidetään hautaa ja... Se voi olla 20 metriä maksimissaan. Niinpä. Ei edes sitäkään varmaan. Ei oo. Mä en oo vakuuttunut, että se löytyy. Aki pyskäs koko saatana saavin. Aki tänne. Okei. Mennään uimaan. Saatan. Ei oo paha. Oi vittu! Oi saatana! Ajata mun vitun vesikalon loppuun. Vittu tää on kylmää. Tää on normal. Lähdetään uimaan vai? Lähdetään uimaan. Lasitkin pääs. Jumalauta. Se menee ohi vittu. Tää tulee mukaan. Tää on 100 löytö. Ei saa tehdä varmaan. Ei saa. Mennä hetkellä. Oisko... Tuosta kulmasta voi vielä kaljaa. Oot se jumalauta tosissas.
On se vittu tosissa? On tämä. Mitä jumalautaa? Kädellä tunsin pohjasta. Siis oikeesti? Mitä? Hattu löytyi saatana järven pohjasta. Tunsin, että tää ei vittu oo mutaa. Ottaa sen siellä paljon vähän. Käsitä. No niin. Mä juon tän paskakaljan ykkösellä nyt sen takia, koska Ihoni hattu löytyi. Tuo vittu mitä helvettiä. Siitä niin. Ensimmäiseen, toiseen ja kolmanteen. Viimeisen pohjallisen. Siis pitäis olla avain, mutta näytään reiän pohja. Oliko muka siinä? Nopeasti tyhjennä. Se oli siinä. Siis Vanja. Lumivalkolaivat tuivat sieltä lailla pilvien. La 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 la. Lumivalkolaivat tuivat sieltä lailla pilvien. No täällä sitä mennään ihan vitun kännissä. Alkaa tuolla meidän vittu kanavan hosti. No kun mä koitan imasta kaikki kaljat tästä vitun sikarista. Mä en edes polta normaalisti, mä tuon vitun mammonen kännissä, sori pojat. Noniin. Hyvää iltaa, rakkaat katsojat. Tänään maissiolhat maisteluvideo. Tästä ei kyllä mitenkään saa kontaktia aikaiseksi. Rakastama. Juu. Paras. Sombrero. Noin. Muuten potentiaali on hyvä. Pitää maistaa vielä seuraavaa. Joo, kuskille kans. Kuskille kans. Lunks. Solli oli parempaa santelisi. Ei, mutta onks kellään millä mulla bissää? Mutta tää on vähän tälleen, että tällaisen jälkeen niin maistaako sitä enää mitään vittu. Hei! Oliko tänään muuten niinku hyvä versio sitten, että kun sit tulee välillä paskaa erää? Sitten tästä tulee välillä liian sokerista erää. Joo, niissä on ehkä halppiksi se, että ne vaihtelee ne vähän. Siis ei olla alkoholisteja, me ei osteta tätä joka päivä. Ei juo tätä joka päivä. Reilusti parempi kuin tämä, että mä voin heti niinku... Joo. Okei, parempaa kyllä. Mä en tiedä. Ne on aika vitun tasaisia kyllä. Niin on. Sanmiko oli ehkä tummin noista. Se on aika vaalea. Mulla on kyllä aurinkolasit tässä niinku yöllä. Hyvä sanoa tummuudesta. Perkeleen mulkut. Perkeleen jonne. Moro! Siinä lukee Pirkka. Onni, sano mielipiteesi. Oli sulla kalinkaa. Versokset nää Tuo on aika vitun kylmä. Se on oikeesti hyvä. Eli tää ei oo mikään rööki, kun se pilaa meidän makunisterät. Mutta koronaa se heittäisi, jos noin kaikki heittäisi limen, niin ehkä voitte. No sit ei maistu enää miltä muuta kuin sillä timellä. Mikä tilanne? Tilanne on se, että korona loppujen lopuksi ei oo mikään kovin ihme. Lopputulos on se, että sombrero on parasta. Joo, hinta-laatusuhteelta sombrero varmaan voittaa. Rainbow Sombreron kannalla. Kyllä. Mä niinku tekisin näin. Siis niinku Viikinki on parempaa toi vittu. Tuo on ihan hirveetä paskaa. Viikinki on parempaa. San Miguel Sombrero. Solli mitä? Camaro Corona ole. Ja Ei voi olla tuota juomista. no, onko tää mukaan hyvää? Kattokaa se ilmettä. Tuo ihminen on juonut ihan kaikkea. Se maistuu tikuilta, sahanpurulta. No joku saattaa ehkä tykkää jostain niinku vastahakatuista niinku puunpalasista, mitä heitetään takkaan, mutta en mä tiedä. Ei se silleen makuna oluessa kovin ihmeellinen, että Mulla on 2 Saat loput. Ilmoitteeksi loput kelaste. Vittu tää höllii. Sama vaan jos otettavaa lisää, tässä on vapaa käsi. No, tulee seuraa puteli kohta sulle. Toi on toikin aika hirveetä. Mä voin maksaa sulle sieltä loput. Mä voin maksaa sieltä loput. Röökiä. Mulla on mitään, mutta mulla on vajaa kuukausi, mä otan 18. Please, mä tarvin bissää. Ja nyt heti. Okei, ota tää, mua ei haittaa. Okei.
Joona, sä et vittu tiedä mitä sä just teit. Lisää sä et saa. Joo, mä tarvin lisää. Et saa. Mä oon maksassa sitä ekstra. Saa lisää. Joo, mut mä tarvin lisää. Tää on normaali. Joo, ok. Pane. Se mulle yhden noista bissistä vittu femmalla. Ok. Tässä on niin vähän iso vörtti. Se on sulle vörtti. Ei nyt ryöstää kumminkaan saa. Herra vittu, et jäätä putkittaa näitä menemään. No vittu ja tähtitieteellisen. No, mikä oli paras? San Miguel voittaa. Onks tää nyt se järjestys? San Miguel voittaa. Vittu, Aki varmaan vihaa meitä tän jälkeen. Vähän tarvits lisää porkkaa. Ujuma! Nyt maistumaan. Joo. Missä Tettila? Ujuma! Päästiin liikkeelle! Se ois moikka sitten. Elikkä tästä. Oi vittu, tää on hyvä. Lähti puhelimeen tonne yksi kiviä. Ei näy! Minne päin meidän piti mennä? Suoraan. Sinne päin. Okei, tonne päin. Herra jumala. Vittu me lähettiin oikein. Uikkasta munassa. Sano neekeri mudassa. Ui saata, nyt on hyvä. Suora kurssi. Ihan pikkasen oikealle enemmän. Suora kurssi. Ui saata. Vähemmän korjaa vittu. Se vittu lentää tossa vittu. Tää vittu. Veneeseen ei saatana saa se. Ei saa se. Pitää saada GoPro footage. Koneesta ollaan täällä rantauduttu 2 promille humalassa. Annahan ne kaljat sieltä, niin jatketaan matkaa. Tässä on yksi kurjala. Jos toi olisi oikeesti joku 5 metriä syvä vähintään, niin mä voisin yksi. Joo, just. Okei. Joo, kyllä. Vittu, että on kaunista, herra jumala. Aivan mieletöntä. Ja linnutkin lentää. Aurinko paistaa. Linnut laulaa. Linnut laulaa. Lehdet on vihreänä. On lämmin ilma ja taivas on sininen. Tästä tulee mieleen meidän patikkapaikka, kun se oli just tällainen. Joo, mä vittu meinasin sanoa aivan sama. Se oli just tällä, että vettä oli tossa, kallio oli tossa ja me yövyttiin tossa kalliolla. Aivan mieletöntä. Tässä on syy, miksei pidä tappaa itseensä. Pitää ottaa kunnon kuva. Mä sanoisin, että mä vettäisin vittu lentäisin päellä tuohon noin. Pelottaa GoProjen se käsissä. Siinä on niin vitusti kontenttia säilös. Täällä sitä ollaan korkealla 2 promillen humalassa. Mänty vittu järvi. Eihän heitto. Joo, okei. Saatana. Vittu. Hyrää mykke. Sinne meni. Tiput tonne vielä järveen saatan. Hei, kato! Se on kasvanut täällä luonnollisessa olotilassa. Hei, on paljon aurinkoa. Meillä on 1% akkua. Paljon meillä akkua? Paljon meillä on? 0%. Voi helvetti! Nolla! 0 siinä lukee. Vittu on hyvä karna. Kun Kanadassa on enemmän järviä kuin Suomessa. Onko se totta? Vähän vituttaa. Kyllä Mä oon vähän. sitä mieltä, että Venäjän pitäisi palauttaa koko, tai siis niinku antaa koko Karjala. Ja oikeastaan se koko puoli Suomelle. Suomella olisi entistä enemmän järviä, koska se on se mikä on tärkeää. Siis mun mielestä Venäjän pitäisi palauttaa Suur-Suomi. Niin, koska sitten on se enemmän järviä. Saatais, Järviä, perkele! saatais meidän saatana neitsyt Suomelle saatana toinen käsi saatana, vaikka on vähän Käsihousuihin niin vähän se toinen käsi on sellainen paksu ja epämuodostunut, mutta saatais kumminkin saatana toinen käsi saatana. Ja sit samalla saatais saatana jäämerestä saatana vähän rantaa saatana. Kyllä Suomi on maailman paras maa. Hyvittu. Löytyi tommosesta koivusta tämmösiä sieniä. Nyt niin paha voi olla. Sieniä!
Hyi saatana! No tästä huolimatta on kyllä hienot maisemat. On aivan vitun mieletöntä. Kaunis ympäristö, lehdet on vihreitä, aurinko paistaa, kaunis suomalainen kesäaamu. Voiko mahtavampaa tunnetta ollakaan? Luonto on kaunein asia maan päällä. Halutaan tatteja, haluatko syödä? Tatteja, joo. Joo. Etälä yhtään saatana puu. Tällainen niinku nykyajan Tero Pitkämäki. Mä oon aika hyvä tästä kejää heitossa. Kyllä Suomi on maailman paras maa. Mitä vittua? Hei, kato! Perkele! Anna nyt löytäillä vähän. Olen sanaton. Vittu. Joo. Silleen jos tarkasti katsotte. Niin tässä on puu mun edessä. Tehän näette tämän. Tässä on puu. No eipä oo enää. No ei vitussa oo enää. Ei elä tuohon luontoon tolleen. Moikka vittu. Ei saatana! Mä soudan. No niin, kaikki on kyydissä. Siis meidän pitäis soutaa niinku tonne asti. Joo. В сердце постой, не зови, не везет мне в смерть, повезет в любви. Ваше благородие, госпожа чужбина, жарко обнимала ты, только не любила. Ласковые сети постой, не зови, не ведет мне в смерть, повезет. Водка, блядь. Ласковые сети постой, не зови, не ведет мне в смерть, повезет в любви. Kurhana vikolla harhaillen, yksissä silti uskoen, että tuike tähtien on vain heijastusta sinun silmien. Mun oman lieni, uskomattoman kaunis morsian. Niin soma lieni soraseni.